Hetkinen studioon on pöllähtänyt mies JVG:stä, Ville Galle. Moi. Moi moi. Sä sanoit tuossa tikiä, kun tulit sisään faijaksi. Joo. Vaadi jonkun selityksen. Se on lähtenyt vähän lentää tuo läppä, kun ollaan tässä näin tikikaa paineltu menee tuolla ympäriinsä. Mantu ja maita. Teissä on vähän samaa näköä, mä rupesin miettimään. Niin. Minä vuonna sä oot syntynyt? Mutsi ei kertonut, että se on nähnyt tikin joskus aikoinaan. Joo, tätä on ollut siis mä katsellut videoita, upean näköistä juttua, muun muassa Miamiissa olitte kimpassa. Joo, ja New Yorkissa. Joo, ja veneellä ajeltiin ja oltiin niin pohattaa siellä. Minkälainen reissukumppani toi Esa? Täydellinen reissukumppani, että ei ainakaan paina mitään jarrua missään vaiheessa. Siellä mennään koko ajan niin sanotusti eteenpäin. Hei Ville, mitä sä oot kattonut kisoja? Ootko kattonut? Oon mä kyllä kattonut. Suomen pelit mä oon kattonut. Miltä Suomen pelit on vaikuttanut? No, en tiedä. Ihan ok. Kiva katsoa vanhan tai niinku hyvän kaverin pelejä. Jori Lehterä on mun parhaimpia kavereita. Ja se on niin hienoa, että yhtäkkiä hän on niinku sitten MM-kisoissa ykköskentän sentteri, niin sitä on niinku sillä fiilistellyt tosi paljon. Lehterä vaikuttaa jokseenkin epäitsekkäältä kaverilta, tarjoili tuossa mikäs matsi, Valko-Venäjä-matsissa, niin ihan lopussa olisi voinut itse vetää tyhjiä, mutta tarjoili vielä konnalle. Kyllä. Jorkalla on ollut yleensä kauden jälkeen sillä niin kuin 5+40. Että se on ollut enemmän vähän semmoinen niin kuin syöttelijä ja pelisilmä. Että se on joskus sanonut mulle, että mieluummin hieno syöttö kuin ruma maali. Mites Tiki? No kyllä mä sanon niin ihan Ville tuossa, että tulokset kertoo jo puolestaan, että minkä takia se niin sanottu Suomen aivot niin konnan kanssa. Ja kyllä mä sanon, että jos kovempia pelejä tulee, niin kyllä pitää vähän itsekin alkaa ratkaise otteluita, ettei aina pidä sitä syöttöä katsoa. Ja tuossa on nähty niin monessa joukkueessa, että kun tällainen pelaaja on, niin sitten tiedetään, että se ei ammu ollenkaan, annetaan sen olla siinä hyöriä ja pyöriä ja otetaan ne laukaisut pois, tai jotka on ne vaarallisemmat pelaajat, ne maalintekijät. Ja kyllä se on niin, että eilenkin katteli peliä, että välillä aina tuli sellainen, että ei voi olla totta, että Valko-Venäjä vie ihan Suomea. Että, että loppujen lopuksi kaikki kääntyi hyvin. Että, Rinne pelasi mahtavasti ja yksilösuoritus Kontiolta coast to coast ja vielä hieno maali siihen, joka ratkaisi ottelun loppujen lopuksi sitten. Niin, kyllä se oli välillä vähän paniikkinappulaa painettiin, mutta mä ymmärrän sen ihan täysin, koska jos ajattelet, että meillä on niin monta keltanokkaa ja pelataan Minskissä ja vastassa Valko-Venäjä, mikä tunnelma, mikä huuto siellä oli siellä hallissa, niin varmasti pienet kakat tuli näillä uusilla pojilla housuun. Että, mä tiedän itsekin, kun menin ensimmäisen kerran tuollaiseen iso halli, missä itse ei ollut aikaisemmin pelannut ja nyt kun nämä keltanokat oli ensimmäisen kerran siellä, niin varmasti jännitti. Sen näki pelistäkin, ei saatu syöttöjä lappaa ja jouduttiin pelaamaan neppikiekkoa vähän aikaa. Ja sen jälkeen, sit kun saatiin se maali, niin sitten se tasoittui taas, mutta kyllä se oli tuskallista ja hikistä 60 minuuttia. Jos puhutaan Suomi-USA, se on sunnuntai-peli. Mitä odotuksia? Miten jenkit on pelannut tosi hyvin välillä ja sitten taas ihan surkeasti toisinaan? Myös Valko-Venäjähän loput voitti. Niin, ehkä siinä viimeistään mittaillaan vähän Suomen joukkueen niin tiiviyttä. Eilen niin huomasi myös Erkan haastattelussa siinä pelin jälkeen, että niin oli vähän semmoinen tunne, että nyt ehkä meillä on se paketti alkaa niin hioutumaan taas niin siihen oikeaan suuntaan. Oli jotenkin aisti sen hyvä olon tunne Erkan haastattelussa siinä pelin jälkeen. Ne niin suoritti sen homman, vaikka oli aika iso paine eilen. Olisi voinut tapahtua mitä vaan. Okei, sitten meidän uusi kultapoika. NHL:stä Eerikki tulee kehiin. Ja tämähän on sellainen nimi, mitä kukaan ei oikein pari viikkoa sitten vielä ollut kuullutkaan, mutta sen jälkeen piti alkaa teeskentelemään, että joo. Mä aina tiedän, että se on kova. Ja nyt eka kertaa Sveitsimatsissa jäällä, mutta sitten mitä kommentteja kaverista? Erittäin positiivinen, että tuo varmasti sitä luisteluvoimaa ja tätä maalintekoa Suomen joukkueeseen. Joo, ei sieltä varmaan ehkä kyllä kannata niinku odottaa ehkä mitään liikoja. Niinku, se voi tuoda siihen pakettiin jonkun pienen jutun, mutta suomalaiset nyt odottaa, että sieltä tulee NHL:stä tekee joku jätkä, tiedätkö, 10 maalia tuohon. Tietenkin, totta kai. Se ei ole välttämättä se. Saa tietenkin, mutta kyllähän Suomi tarvitsee lisää noita maalintekijöitä. Joo. Esimerkiksi OJ on ollut ikävä kyllä, paha sanoa, mutta aika varjojen mailla.
Pitkä kausi taas alla ja tiedät sen No, niin on päinkin pitkä kausi. Mullakin. Varsinkin sulla. Silti jaksaa. No, kyllä se Olli syttyy siihen pronssimatsiin, sit se tekee hat-trickin taas. Niin, se voi olla kyllä jo näinkin. Mitkä plus miinus nollat silloin? No en minä ole niitä kattonut, Ei mutta tilastoista, mitä ei kannata kysyä. silloin 2 syöttöä. Ei saisi eilenkin 3. Niin, no se on ihan ok. Se on ihan ok, mutta maaleja tarvitaan. Se on maalin tekijä, Niinpä. jolta odotettiin maaleja. Mutta niin kuin sanoin, että niin kauan kuin joukkue voittaa, niin ei mitään hätää, mutta nyt alkaa pelit, että ei olla vieläkään siellä 4 parhaan joukossa. Sveitsi-peli iso peli, mutta USA-peli vielä isompi peli ja sen jälkeen tulee sellainen niin kuin pikkuinen Kazakstani tuolla, että missä on suomalaiset valmentajat yrittää vähän kiusaa. Raipe tietää Suomen heikkoudet. Niin, meidän leijona 14 tulee vastaan. Meneekö, pistääköhän Raipe kamat päälle? Mutta se nähdään. Okei, sitten muutamia veikkauksia. Suomi, USA. Kyllä mä veikkaan tuollainen 5-2 Suomelle. Mitä Aika sanoo hyvä. poika? Mä sanoin, että me hävitään 3-1. Arvostan. Ai me hävitään 3-1. Joo. Siinä on hyvä Minkä kertoa. takia? No, eihän näillä peleillä ole mitään väliä periaatteessa, kun vaan päästään siihen On puoliväliin. siinä merkitys, on. Anteeksi, Joka anteeksi. piste Niin. lasketaan. Aivan, No, joo. No, okei, mitä pitää Ajattelin, jos ne tulee kakkoseksi, Niin. niin saa heikomman. Mutta jos ne tulee 3, sieltä tulee Ruotsi vastaan. Tai Kanada. Mut Faija, sä oot opettanut, että kaikki pitää kumminkin aina voittaa. Nimenomaan. Sen takia voi tulla yöhön. Mutta se on ihan sama, missä välissä ne tulee sitten. Se on puoliväli erä ja sitten mennään ja Joo. katsotaan, riittääkö rinteellä.